Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tällä videolla käydään läpi Bitcoinin taannoista kurssiromahdusta, eli kurssi putosi reilusta 19 000 dollarista aina tuonne 16 500. 000. Ihan mukava crashi. Ja mistä tämä nyt voisi johtua? Käydään läpi pari mahdollista syytä. Tosiaan tämähän on aina Bitcoinin kohdalla pientä arvailua, sillä kukaan ei oikeasti tiedä aina, mikä minkäkin pudotuksen takana on. Markkinoilla on niin paljon sellaisia pelureita, jotka voivat yksin omilla toimillaan jo saada markkinaliikkeitä aikaan. Mutta spekuloidaan tosiaan tällä videolla vähän tuota pudotusta ja sen lisäksi käydään läpi XRPT ja Stellar lumensia, jotka ovat olleet altkoineista liekeissä viime aikoina. Ja vähän käyn läpi sitä, että miten näen nämä itse sijoituskohteen. Siirrytään sitten suoraan asiaan. Aloitetaan sitten mielestäni todennäköisimmästä syystä, eli yksinkertaisesti oli jo aika. Tästä olen puhunut myös muutamalla aiemmalla videolla, jotka olen bitcoinista kirjoittanut, ja vähän siitä juuri, että pitäisikö nyt lähteä all in vai miten pitäisi lähteä sijoittamaan niin kuten näet tästäkin näitä Bitcoinin nousuja, ja kun mennään tänne vuoteen 2017, tästä zoomalla on hieman, tässä on jokainen tolppa, on siis viikkotolppa, niin täällä on sellaisia pudotuksia ollut matkalla, esimerkiksi tässä on viidestä suunnin piirtein kolmeen tonniin, tässä on sitten lähes 8000 dollarista viiteen tuhanteen, ja muitakin vastaavia tuollaiset 30 prosentin crashitkin ovat aivan normaaleja, nyt loppujen lopuksi päädyttiin suurin piirtein jonnekin 15-20 prosentin tienoille vähän pörssistä riippuen. Eli mikään ei mene kuuhun asti suoraan linjaa. Ja kun katsoo sitten Bitcoinin historiaa ja näitä esimerkiksi nyt vaikka viimeisen parin vuoden aikanakin tällaisia suunnilleen saman kokoluokan crashia, edellinen oli tuossa noin 12 000 hieman alle 10 000 elokuun lopulla. Sitten täällä oli tietysti tuo Crash sitten täällä oli tuo ö, viime marraskuussa ö, tapahtunut crashi, sitten oli viime ö, syyskuussa ja niin edelleen, niin aina näiden crashien pohjat ovat historiallisesti olleet hyviä ostopaikkoja. Ja tätähän myös tästä itse asiassa tein videon äskettäin, löytyy täältä Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalta, että mitä tehdä, miten selvitä Bitcoinin kurssiromahduksista. Käy ihmeessä tsekkaamassa se, siitä vähän lisäinfoa. Eli tässä ei ole mitään yllättävää mielestäni, että näin pitkä nousuralli. Ja miksi tämän, se, mitä moni nyt varmasti odotti, on se, että Bitcoin olisi käynyt korkkaamassa tuon 20 000 dollaria, tuon all time high, ja sen jälkeen sitten olisi tullut raju myynti, koska kaikki ikään kuin odottavat sitä, mutta vähän luulen, että tässä saattaa käydä niin, että on tämmöinen englanninkielinen termi front running, eli myyjät päättivät laittaa sitten myyntitilaukset jo vähän aiemmin kuin 20 000, koska siellä kuitenkin tuli sitten kova myyntipaine, ja nyt sitten ehkä ostaja näytti markkinoilla olevan. Ja tämän lisäksi itse luulen, että tämä Brian Armstrongin äm, lanseeraama uutinen, että monet jotkut olivat sitä mieltä, että Brian Armstrong jopa aiheutti tämän crashin, eli kyseessä on siis Coinbasein toimitusjohtaja, ja Brian Armstrong twiittasi tällaisen twiittiketjun, minkä laitan tähän tästä uutisesta. <coughs> Eli Brian Armstrong tietojen mukaan Trumpin hallinto olisi suunnittelemassa todella kovaa kiristystä kryptojen lainsäädäntöön. Ja tästä Trumpin ja Bidenin hallinnon erosta on jo tehty yksi video, ja kyllä tämäkin vain vahvistaa sen, että ei, ei kyllä Trumpin hallinto ole millään tavalla erityisen suosiollinen Bitcoinia kohtaan. Toivottavasti hallinto ehtii va vaihtua ennen kuin Nuchin pääsee irti, jos tällaista tosiaan suunnitellaan, koska kyseessä olisi todella is iso juttu. Tätähän, tästähän on spekuloitu jo jonkin aikaa. Ja käytännössä nyt tästä, mitä Brian Armstrong kirjoittaa tässä Twitterissä, minkä olen maalannut, niin nyt <coughs> puhutaan sellaista lainsäädäntöä, että tämän regulaation alla olevat pörssit eivät saisi suorittaa transaktiota sellaisiin lompakoihin, jotka eivät ole tunnistettu. Eli suomennettuna tämä tarkoittaa sitä, että Ledgerista, Exodus, kaikki, mahdolliset maailman sadat ja tuhannet lompakot, missä voit säilyttää kryptovaluuttaa, niin et voisi niistä te tehdä talletusta tai et myöskään voisi pörssistä sitten kotiuttaa tähän lompakkoon, koska se ei ole niin sanottu, se on tämmöinen niin sanottu self-hosted wallet. Ja tosiaan idea kuulostaa aika rajoilta, eli käytännössä voisi siirrellä pörssistä toiseen tai sitten tällaisen PayPal-tyylin, tai Skrillin tyylin ei saisi edes järjestelmästä ulos sitten bitcoinia. Ja täm, tämä on nyt mitä amerikkalaisille pörsille nimenomaan suunnitellaan, mutta tässä puhutaan tällaisesta travel rule liittyen tähän <coughs> AML-säädäntöön, eli anti-money laundering rahanpesun vastaisen, eli kaikki nuo transaktioiden kohteet pitäisi tunnistaa, ja jos tällainen tulee globaalisti sitten, niin siinä sitä onkin miettimistä, mitä tapahtuu. Mutta tämä oli aivan varmasti tämä uutisointi, triggeri, joka vaikutti osaltaan siihen, että sitten yhdistettynä tuohon aivan sinänsä odotettuun, että jossain vaiheessa nyt vain myyntipainetta tulee, niin sitten vähän lähti ilmat pihalle tästä noususta. Mielestäni on hyvin vaikea nähdä, että teknisen analyysin kannata tässä 19 000 pinnassa olisi minkäännäköisiä niin piirentävissä mitään resistanssitasoja, koska tällä alueella Bitcoinin kurssi on yksinkertaisesti viettänyt vain parin päivän ajan, ja <coughs> ei ole oikein minkäännäköistä edes kunnon informaatiota siitä. Ainoa mikä tässä on sanotaan 18 000 ja 20 000 välillä on tosiaan tuo all time high lukema. Ja nyt sitten jos, jos ja kun mennään takaisin ylöspäin, niin tuo 19 000 on sitten sellainen katto, mitä koetellaan. Ja <coughs> tänään on sitten vähän tullut lisää vettä Eli Kiinassa on tapahtunut tällainen suuri takavarikko, jonka oikeudenkäynnit alkoivat tuossa viime vuoden puolella. Plastoken mielestäni jopa Bitconnectia suurempi pontsi, jossa yhteensä tuollaiset 7,6 miljardia taalaa revittiin ihmisiltä ja jopa parhaimmillaan yli 300 000 bitcoinia, eli useampi prosentti kaikista kierrossa olevista, niin nyt sitten Kiinassa on tullut ilmeisesti päätös siitä, että ö, siellä on saatu palautettua, tässä näkyy tuo kokonaismäärä, suljetaan tämä mainos, niin esimerkiksi Bitcoinissa 194 775, eli yli prosentti kaikista maailman bitcoineista, yhteensä 4,2 miljardin dollarin arvosta assetteja, Ethereumia myös, ö, yks, yks, lähes miljoona Ethereum, 1,4 miljoonaa Litecoinia ja niin edelleen, ja kuten tässä lukee, nyt sitten ilmeisesti nämä ovat menossa Kiinan National Treasuryin. Ja nyt sitten sijoittajat ovat vähän pohdiskelleet sitä, että nyt jos Kiinan valtio saa tällaiset sitten, niin dumppaako ne markkinoilla ja muuta. Niin ja kiinalaiset voi olla montaa mieltä, mutta sitä mieltä olen ainakin itse, että tuo porukka ei ole tyhmää. Ja esimerkiksi Kiinassahan on tällä hetkellä yli 60 prosenttia kaikista louhioista, ja luonnollisesti sitten tuo louhioihin vaikuttaa Bitcoinin kurssi, se vaikuttaa niihin kiinalaislouhioiden tuloihin merkittävästi. Ei ole oikeastaan mitään järjellistä syytä, minkä takia Kiinan valtio tai mikä tahansa muu ammattilainen, jolla on valtavasti kryptoomaisuutta, haluaisi dumpata sen markkinoille ja sitten aiheuttaa myös itselleen tappioita. Päinvastoin, kun tämä Plus token pontsi on ollut voimassa viime vuoden lopulla, tämän vuoden alussa, nämä ö, huijarit, jotka yrittivät päästä sitten näistä voitoista eroon, dumppailivat kymmeniä tuhansia bitcoinia markkinoille koko ajan ja pääsivät yli sadasta tuhannesta bitcoinista eroon. Ja päinvastoin nämä rikolliset olivat osalta vauhdittamassa bitcoinin kurssiromahduksia tuossa viimeisen vuoden aikana. Itse en usko, että tällä on mitään merkitystä. Mutta tämä on sitten vaikuttanut myös ehkä osaltaan, tänään on nähty myös pientä kurssilaskua ja tuollaista epävarmuutta markkinoille. Mitä tämä sitten tarkoittaa Bitcoinin, Bitcoinissa pitkässä nyt tietysti sitten, jotka ovat aloittelijoita markkinoilla ja uusia, niin toteavat, että jahas tässä nyt oli se katto ja nyt sitten tämä ralli oli tässä. Itse en usko siihen hetkeäkään. Kaikki Bitcoinin fundamentit, mitkä olivat olemassa... 5 000, 6 000, 10 tonnissa, 12000 000, kuukausi sitten, vuosi sitten, kaikki ovat aivan yhtä lailla olemassa myös tänään. Ja Bitcoinin kurssitargetit, ainakin mikä itselläni on, kymmeniä tuhansia dollareita, sanotaan nyt vaikka 50 000 taalla ensi vuoden aikana, niin se on edelleen voimassa. Siihen ei tällainen droppi vaikuta. Ja jos tästä lasketellaan lisää itseään, ei haittaa sillä ainakaan joku 12-13 000, 000 dollaria, on päinvastoin siinä olisi sitten loistava ostosauma. Ja nyt on ollut hyviä ostopaikkoja myös altcoinien puolella. No katsotaan sitten vähän XRP ja Stellar Lumens pakko nämä mainita, koska nyt nämä kolikot ovat viimeisen viikon aikana raketonneet hurjasti. Tässä kun videota teen, XRP on reilu 50 senttiä, se kävi jopa tuossa 90 sentin tienoilla, ja se lähti jostain 30 sentin tasosta, eli todella hurjaa nousua on nähty. Nyt nämä molemmat ovat Stellar ja XRP hieman huipuista laskeneet, mutta mistä on oikein kyse? Mielestäni, Mielestäni nyt kun katson faktoja, niin äh, tilanne on se, että X XRP on, olin, olin itse yllättynyt siitä, että miten rajusti se pumppasi, koska XRP on ollut jo yli pari vuotta todella pitkään alamaissa ja vähän ajattelin, että siitä on nyt suurin fanitus lähtenyt pois, mutta kovasti sillä näyttää faneja olevan ja Kyllä samanlaista pumppua sille on haettu kuin tuossa vuoden 2017 rallista, rallissa. Ja eli mielestäni tässä on mukana, tässä on rajusti spekulointia ja tavallaan sellaista haistelua, että XRP lähtee vetämään uh, uutta altirallia rallia. Ja siihen näköjään hyökkää todella rajusti paljon piensijoittajia. Tässä kertoo juuri se, että Coinbaseilla taisi tulla tuo market toppi. Eli todella helposti porukka hyökkää siihen mukaan aivan samalla tavalla kuin kolme vuotta sitten. Ja mielestäni siinä ei ole taustalla yhtään mitään, että XRP:ssä olisi nyt tapahtunut jotakin massiivista ja muuta. Jos esimerkiksi katsotaan se, mistä nyt puhutaan, on, että onko tuolla xrp tokenilla jotakin käyttöä, niin Ripple, Ripplehän käyttää sitä tuossa ODL, eli On-Demand Liquidity, joka on semmoinen puoli. Tästä löydät lisää informaatiota, kun katsot täältä Bitcoin keskuksen Ripple ja XRP-oppaan. Täällä lukee On-Demand Liquidity. Eli se on se järjestelmä, missä pankit käyttävät XRPtä. Ja tässä näkyy XRPn käytössä oleva kaavio, eli mukavasti tuo on nousut noussut tuossa Ripplenetissä, joka on siis pankkien suljettu verkko. Niin Ripplen mukaan jopa yli 20 prosenttia transaktioista sitten käytetään XRPtä. Ja kun katsot tätä viivaa ja mietit, miten XRP-tokenin arvo on edennyt, niin sehän on mennyt täysin flattina tuossa ilman minkäännäköistä nousua. Eli mielestäni ensinnä, ensinnäkin fakta on se, että tällä XRPn käytöllä tuolla pankkimaailmassa ja sitten noilla XRP-tokenin kurssiliikkeellä ei ole kyllä mitään yhteyttä. Samalla tavalla se vuoden 2017 älytön pumppi. Siinä ei ollut mitään, että yhtäkkiä xrp tokeni alettiin käyttää pankeissa. Ja tämän uusimman ö, uuden tutkimuksen tai uuden ja uuden, mutta tässä puoli vuotta sitten tullut kertoo siitä, että tuossa XRP Ledgerissä, joka on siis tuo julkinen lohkoketju, niin käytännössä 98 prosenttia transaktioista on käytännössä tyhjä. Eli en, en tällä hetkellä näe, että on mitään sellaista järkyttävää, että nyt yhtäkkiä XRP on alkanut käyttää. Enkä tiedä, missä, mihin sitä tavalliset ihmiset käyttäisivät. Kukaan ei tällä hetkellä osta kahvikuppeja ympäri maailmaa XRPllä. Eli näkisin tämän olevan täysin spekulointia, ja osataan spekulointia myös Tämän Flare Networkin ja Sparkin kautta, niin tästä paripäivästä videon käy ihmiset tsekkaamassa, eli sieltä on tulossa iso airdrop pari viikon sisällä. Luulen, että tämä saa aikaan vielä toisen rallin tuossa joulukuun alussa. Eli näkisin XRPn hyvin tällaisena spekulointipelinä, ja siihen hyökätään todella rajusti näköjään kiinni vielä kaikkien näiden vuosien jälkeenkin, vaikka nyt ei vielä edes ole näitä niin sanottuja tuulipuku sijoittajia oikein markkinoilla ole hyvin varovainen, kuten tuossakin nyt rallissa nähtiin, siinä nähtiin yhden päivän aikana sellaisia 30 prosentin laskuja. Eli jos, jos haluaa esimerkiksi XRP lähteä mukaan, niin nyt siinä on jonkinnäköinen kuoppa verrattuna noihin huippuihin, niin metsästä niitä, mutta älä lähde sen rallin huipulla, koska siinä voi sitten käydä huonosti. Ja se on hyvin pitkälle tällaista spekulointia. Ja mielestäni vielä, vielä pahemmin on sitten Stellar Lumens, joka Tämä on vain minun mielipiteeni, mutta se äh, ralli on täysin tuon XRP:n vanavedessä. Eli käytännössä äh, Stellar Lumens, sillä hän on täysin sama historialla kuin, kuin XRP:llä. Chad äh, McCaleb, joka on Stellar Lumensin perustaja, on yksi äh, Ripplen ja XRP:n perustajajäsenistä. Hän sitten lähti omille teilleen ja käytännössä ero on siinä, että tuo Ripple keskittyy pankkimaailmaan ja sitten heillä on tuo xrp Ledger julkinen ja Ripplenet tuo sullittu lohkoketju, eli tavallaan kaksi ratkaisua, kun taas sitten Stellar Lumens on täysin julkinen, mutta sekin on samalla tavalla keskitty täysin tarjoamaan todella nopeat transaktiot ympäri maailmaa. Eli itse näkisin tämän myös vieläkin rajommin tällaisena puhtaana spekulanttipelinä. Samoin tässä grafiikassa näkyy nyt, koska viime päivinä on juuri tapahtunut jonkin verran laskua tuolle laitkoille, mutta tuossa äh, hieman aiemmin, oli, oliko juuri viime viikolla huiput, niin mielestäni Lightcoin äh, raketoi lähes käsikädessä Bitcoinin kanssa. Eli Lightcoinilla Bitcoinillahan on tällainen tietynlainen suhde, ja siellä on paljon faneja, äh, faneja, jotka tykkävät molemmista. Niin itse uskon, että Litecoinissakin on sama juttu, että ei ole mitään sellaista suurta ja mahtavaa ja merkittävää juttua, joka niin kuin tavallaan teknisesti selittäisi tuon, vaan se on yksinkertaista spekulointia tuon. Bitcoinin kyydissä. Eli olkaapa varovaisia, mutta tosiaan nyt jos haluaa XRPllä spekuloida, niin tsekkaa tämä Flare Network Spark. Tämä voi olla sellainen, joka saa aikaan helposti tuollaisen 100 prosentin rallin jo. Tämä ei ole siis tosiaan sijoitusneuvo. Ja tällä on saattanut olla osaltaan jotain vaikutusta jo tuohon sitten nähtyyn huumaan, mutta tähän on tosiaan vielä pari viikkoa aikaa, eli elikkä, elikkä, paljon ehtii tapahtua, mutta se, se täytyy sanoa tosiaan, että olin vähän yllättynyt siitä, että miten rajusti ja nopeasti tuo XRP lähtee menemään vielä kaikkien näiden vuosien jälkeen, ja mitä luin sosiaalista mediasta, niin moni myös itse, itse näistä alan ammattilaisista, joita seuraan, ja jotka ovat sitten treidaajia ja, ja muita tällaisia pro-ukkoja, niin hekin näyttivät spekuloivan sillä, siinä oli myös XRPlla hyviä tällaisia teknisen analyysin kannalta sellaisia paikkoja, missä moni, tämä TAHan te uskova osti sitä. Eli kannattaa pitää silmällä nyt, jos altcoinissa saadaan todellakin ralli, jos Bitcoin suor menee tuohon ATH-lukemiin ja sitten hieman siitä jää puhaltelemaan ja jäähdyttelemään altcoinit lähtevät liikkeelle, niin kannattaa tosiaan pitää silmällä nyt sitten XRPtä, sillä se näyttää edelleen olevan hyvin, hyvin tällainen vahva ja todella nopea liikkeessään molempiin suuntiin. Eli olkaa varovaisia markkinoilla ja, ja katsotaan, mihin tämä dumpi nyt Bitcoinissa sitten jatkuu. Kiitoksia seurasta. Nähdään ja kuullaan taas uusien videoiden parissa.